Jukka yhtä hyvin kuin meillä on aina kaikki vehkeet. Hei, minkä takia teillä on nytkään kaikilla Jukka otsas? Meillä on piirretty viikko. Hei, hyvä meininki ollut tänään jo. Kerran me ollaan tässä käyty pyörähtämässä. Silloin oli joulupukkia ja Miss Suomea. Siellä käytetty. Nyt toivotaan taas, ettei kaverit tipu täältä lavalta eikä mene kavereitten rumpusatit vastaksi. Ootteko valmiita? Soitetaanko järveä niinku kirkon kelloa? Sitten lähtee! 3, 2, 1! Paremmin se soi, saakeli, tuo meidän iso rumpu kuin tää. No niin, mä tykkään taas tästä maasta enemmän. Onko tois nyt mitään järkeä tuossa Jarnon toiminnasta? Nyt hakataan sitä vielä haravalla. Hei, kuinkahan niin lujaa teistä lähtis yhteen ääneen, että tyhmyydellä ei oo rajaa? Mä lasken 3 alaspäin, mä osun ykkösen, niin kaikki yhteen ääneen, tyhmyydellä ei oo rajaa. 3, 2, 1! Ja nyt päästään tähän samaan teemaan. Kaikki tietää Akuanka. Tää on perusjuttuja sille, pakkaan tätä kokeilla. No niin, tyhmyydellä ei oo rajaa! Oot sä hämärä jätkä? Ainakin sen verran hölmön näköistä puuhaa. Ai samako? Haluatteko, että mäkin saan kuhumun päähän? No niin! 3, 2, 1! Ai ristus! Mutta ei tuossa on, Jukka, mitään järkeä. Tässä on järkeä. Tää on sellainen vehje, tää on niinku insinööriyden taidon näytä. Musta tuntuu, että se on nuijan taidon näytä. Näyttääkö fiksulta? Onko ensi vuoden Nobelista? Hei, mitä luulette, niin onko tuo Jarppi kuinka fiksun näköinen? Se on aina ollut vähän niinku tuollainen 10 oppilas. No niin! Kattokaa nyt tääkin, tää on oikein neronleimaus. 3, 2, 1! Uudestaan! Eikö sun pitäisi niinku rikkoa se tuo ruukku sun päässä? No se oli tarkoitus. Pidä päätä suorassa. No niin, ja kaikki mukaan! 3, 2, 1! Ja varpaille. Näin fiksun näköinen, tätä meidän Jarppi. Sä sait suoraan siitä sellaisen niskatuen. Todellakin. Jaha! Eli! Elikkä, tai nyt, hyvät ihmiset, näissä aina sanotaan, että parkaa liikkuvia osia ei saa liian nuorille antaa. Ja nyt me näytetään teille, minkä takia ei. No niin! Minkä takia se on tuon kepin päässä, että sä saa lentää? Ei tätä kukaan osaa lentää. Okei, mut mä osaan pistää vähän vauhtia siihen. Joo, en osaakaan. No niin! Mitäs vedettäisikö Jukkaa vähän perseelle tuolla helikopterilla? Mä en nyt ymmärrä, että minkä takia tää koko päivä on ollut siitä, että mua pitää aina jollain välineellä vetää perseelle. Enkä mä oon mukaan pienenä saanut tarpeeksi piiskaa äireiltä iskeä. Ei oo! Voin kertoa! No sen takia mä en oikein osaa käyttäytyä, niin siinä on kato teille. No niin! Täys höyry päälle! No niin! Ootteko te valmiita, hä? Mitä ootteko te valmiita, hä? No niin. Tää saattaa sinnahtaa tää kopteris vääreihin. No niin! No niin, hei, no mä oon ottanut, mä en jaksa pyllistellä tällä. Ei se oot Jukka on harvinaisen fiksun näköinen siellä. Okei, pistääpäs vähän tehoja täysille.
No niin, sitten lähenee. 3, 2, 1, nyt! Ja tämän takia se on heti hajalla. Ai kumpi mun versen vai se kopteri? Fiksu! Nyt ei tiedä mihinkä lähtee, älä. Ai risteili. No ei toskaan mitään järkeä ollut kyllä. Ei, Ei, tää oli kalliit lelut ja heti hajalle. Ei, hylkyhy! En suosittele. Nyt kun... Joo. Hei! Näyttäis siltä, että teitä on niin kovian näköinen porukka siellä. Pitäisikään meidän ottaa meidän saitille kuva teistä? Mutta teistä pitäis lähteä kunnolla meteliä ja käsiä ilmaa. Kyllä. Jarfi, poseerataanko vähän tossa yleisön edessä, niin... Okei, sitten tehdään niin, että kaikki nostaa kädet ylös. Näytätte helkkari hyvältä. Kaikki mukaan kättä ilmaan! Hei, Mistä käsiä ilmaa? Komia! Kiitos. Pitää oikein ottaa, kun ootte niin hyvän näköinen ryhmä. Mä haluan itsekin. Kyllä Ristus! Hei! Nyt kun ollaan päästy ottaa teistä kuvia, niin pitäisikö uudelleen vielä ottaa tuo yleisökilpailu, mikä meillä oli aikaa? Se näkyy sujuvan niin hienosti. Otetaanko taas tyttö vastaan poika? Elikkä niin sanotusti isäntä vastaan emäntä.